Jumalan rauhaa ja tervetuloa mukaan. Tänä päivänä on kielillä puhumisen armolahja aiheena, mutta pyydetään ensin siunausta. Vapahtajamme rakas, kiitos sinulle siitä, että sinä toimit maailmassa. Kiitos siitä, että sinä olet lähettänyt pyhän hengen tänne, joka jakaa armolahjoja, hengellisiä lahjoja ihmisille. Kiitos siitä, että sinä niiden kautta puhut. Sinä meistä huolehdit ja meidän uskon elämää hoidat niidenkin kautta, niin kuin monella muullakin tavalla. Siunaa, Herra, tämä hetki ja siunaa jokaista katsojaa ja kuulijaa. Jeesuksen nimessä. Aamen. Ensimmäisen korintolaiskirjeen 12. luku kertoo 9 armolahjista, joita Jumalan pyhä henki jakaa eri uskoville. Ja täällä sanotaan jakeessa 10, että toiset saivat eri kielillä puhumisen lahjan. Tämä lahja ei tarkoita erityistä kielitaitoa tai lahjakkuutta, kielellistä lahjakkuutta. Se ei tarkoita sitä, että ihminen oppii nopeasti kieliä. Semmoistakin luonnonlahjaa on olemassa, että jollakin on hyvä kielipää. Mutta kielillä puhumisen armolahja on sitä, että ihminen yliluonnollisesti puhuu vieraita kieliä, sellaisia, joita hän ei itse osaa eikä ymmärrä edes. Eli puhuja ei itse ymmärrä, mitä hän sanoo. Pyhä henki antaa sanat. Kyllä siinä ihmisen tahto ja ihmisen puheelimet ovat mukana ja ovat käytössä. Ihminen voi itse päättää, että nyt minä rupean puhumaan kielillä, jos hänellä tämä lahja on. Mutta kumminkin sanat ja niiden sisältö tulee Jumalan pyhältä hengeltä. Kreikan kielellä, alkukielellä, tämä sana on genegloosson, eli kielten lajeja, eri lajeja kieliä. Ja näitä kielillä puhumisen lajeja on useita, erilaisia. Täällä sanotaan jo ensimmäisen korintolaiskirjeen 13. luvun heti ensimmäisessä jakeessa näin. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin minä vain helisevä vaski tai kilisevä kulkunen. Eli tässä mainittiin ihmisten kielet ja enkelien kielet. Enkeleilläkin on oma kielensä, millä ne puhuvat ja lisäksi näitä ihmisten kieliä on nykyisin olevia kieliä, nykyisin puhuttavia kieliä, on vanhoja kieliä, jotka ovat jo hävinneet ja niitäkin saattaa kielellä puhumisessa olla käytössä ja erilaisia. Mutta myöskin voitaisiin ajatella, että on ainakin 6 lajia kielellä puhumista. Se voi olla merkkinä pyhän hengen täyteydestä, pyhän hengen kasteesta, kielellä puhuminen. Sitten se voi olla yliluonnollista puhetta suoraan Jumalalle. Kielellä puhuminen voi myöskin olla itsensä rakentamista. Se, että puhuja rakentaa omaa uskon elämäänsä. Se voi olla esirukousta toisten ihmisten puolesta. Voi olla kysymyksessä kielet, joita voi selittää. Jumala saattaa antaa selittämisen lahjan kielellä puhujalle tai jollekulle toiselle. Ja sitten voi olla vielä kielellä puhumista, joka on merkkinä uskosta osattomille ihmisille. Ensinnäkin Raamatusta näemme hyvin selvästi, että kielillä puhuminen oli jo alussa merkki henkikasteesta.
helluntaina apostolien tekojen toisessa luvussa kerrotaan, siellä täytyttiin pyhällä hengellä ja jäi neljä sanoo, ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Pyhä henki päätti, mitä kieliä he puhuivat ja mitä asioita he puhuivat niillä kielillä, mutta he kaikki täyttyivät pyhällä hengellä ja kaikki alkoivat puhua muilla kielillä. Se tuli siis jokaiselle, joka täyttyi pyhällä hengellä. Ja aivan samalla tavalla tapahtui Korneliuksen perheessä, tämän sananpäämiehen perheessä, kun he täyttyivät pyhällä hengellä. Apostolien teot 10 ja 46 kertoo, he kuulivat heidän puhuvan kielillä ja ylistävän Jumalaa. Silloin Pietari vastasi, ei kaiketi kukaan voi kieltää kastamasta vedellä näitä, jotka ovat saaneet pyhän hengen, niin kuin mekin. Ja hän käski kastaa heidät Jeesuksen Kristuksen nimeen. Apostolit huomasivat tästä kielillä puhumisesta ja tästä Jumalan ylistämisestä. Sekin saattoi tapahtua kielillä, se Jumalan ylistäminen, ainakin osittain. He huomasivat, että pyhän hengen lahja annettiin pakanoillekin. Tämä tapahtui 8 vuotta tuon edellisen tapahtuman jälkeen. 8 vuotta siitä helluntai-tapahtumasta, jossa opetuslapset täyttyivät pyhällä hengellä. Ja sitten kun mennään eteenpäin Efesoon 23 vuotta myöhempään aikaan, siitä kertoo Apostolien tekojen luku 19. Ja siellä mainitaan, että Efesossa jakeessa 6 Paavali pani kätensä heidän päälleen. Heidän päällensä pyhä henki ja he puhuivat kielillä ja ennustivat. Heitä oli kaikkiaan noin 12 miestä. Nämä olivat ilmeisesti niitä Apolloksen opetuslapsia, hänen kautta uskoon tulleita, kun he Efesossa kerran olivat ja eivät olleet kastettakaan saaneet, kun ei Apolloskaan ei kasteasiaa tuntenut, mutta oli innokas evankelista. Ja ei myöskään pyhän hengen täyteys, henkikaste ollut tuttu, ei näille miehille, niin kuin ei Apollokselekaan. Tässäkin oli kielillä puhuminen ja ennustaminen merkkinä henkikasteesta. Saattaa kielillä puhumisen lisäksi olla joku muukin merkki, niin kuin olemme huomanneet tässä, mutta yhteinen merkki on ollut aina kielillä puhuminen. Nämä 3 tapausta mainitaan sillä tavalla Raamatussa, että kielillä puhuminen ilmoitetaan selvästi merkiksi. Se on näille 3 tapaukselle yhteinen. Mutta on myöskin 2 muuta tapausta Uudessa testamentissa, joissa ihmiset täyttyivät pyhällä hengellä ensimmäistä kertaa nimittäin. Sitten on tapauksia, joissa täytytään uudelleen, mutta kun ensimmäistä kertaa se tapahtuu, niin niitä on 5 tapausta mainittu. Apostolien tekojen 8. luvussa on tämä 4. tapaus. Ja siellähän ollaan Samariassa. Se tapahtui noin 1 vuosi helluntaipäivästä eteenpäin. Tämä Samarian tapaus. Apostolien teot 8 ja 17. Silloin he panivat kätensä heidän päällensä ja he saivat pyhän hengen. Tässä ei kerrota mitään merkistä, mutta se kerrotaan, että noita Simon näki, että pyhä henki annettiin sille, jonka päälle apostolit panivat kätensä. Oli jokin merkki, mistä tämä Simon näki, että se tapahtui. Ja meillä ei mitään muuta vihjettä ole siihen, mikä tämä merkki oli, kuin se, että
se on täytynyt olla sama kuin noissa edellisissäkin tapauksissa. Ja seuraavassa luvussa on vielä viimeinen näistä henkikaste-tapahtumista, luku 9 ja sieltä jae 17. Tässä Saulus Paavali täyttyy pyhällä hengellä. Ananias meni ja astui huoneeseen, pani molemmat kätensä hänen päälleen ja sanoi, veljeni Saul, Herra lähetti minut, Jeesus, joka ilmestyi sinulle tiellä, jota tulit, että saisit näkösi jälleen ja tulisit täytetyksi pyhällä hengellä. Ja heti putosivat hänen silmistänsä ikään kuin suomukset, ja hän sai näkönsä ja nousi ja otti kasteen. Tässä ei itse asiassa sanota, että hän täyttyi pyhällä hengellä. Hän sai näkönsä, se kerrotaan, mutta voimme olla varmoja siitä, että hän täyttyi pyhällä hengellä, koska Ananias sanoi, että Herra lähetti hänet siinäkin tarkoituksessa, että Saulus Paavali täyttyisi pyhällä hengellä. Myöskään merkistä ei puhuta mitään, mutta kylläkin Paavali itse sanoo ensimmäisen korintolaiskirjan luvussa 14 jakeessa 18, että minä kiitän Jumalaa, että puhun kielillä enemmän kuin teistä kukaan. Paavali puhui kielillä ja puhui aika paljon, enemmän kuin kukaan korintolaisista. No niin, tämä on tämä ensimmäinen kielellä puhumisen laji, on se, että se on merkkinä pyhällä hengellä täyttymisestä. Jotkut sanovat, että kielellä puhuminen on hyvin vähäinen lahja, mutta Paavalin mielestä ei näköjään kovin vähäinen lahja ollut, koska hän puhui enemmän kielellä kuin muut. Ja vaikka kielellä puhuminen tässä luettelossa, jota olemme näissä raamattotunneissa käyneet läpi, vaikka se mainitaan viimeisenä vähän ennen kielten selittämisen lahjaa, niin se ei siitä huolimatta ole vähäinen. Kyllähän rakkauskin mainitaan siinä luettelossa viimeisenä, kun sanotaan, että usko, toivo, rakkaus. Ja kuitenkin sanotaan, että rakkaus on suurin. Että järjestys ei aina merkitse sitä tärkeysjärjestystä. Itselläni oli aikoinaan, ennen kuin täytyin pyhällä hengellä, se ongelma, että rukoukset olivat lyhyitä. En oikein tiennyt, mitä rukoilla. Ja kunnes Herra sitten täytti hengellään, niin sitten ei ole tarvinnut sen jälkeen pohtia, että mitä rukoilee, kun voi siirtyä rukoilemaan kielillä, jos ei enää ole asiaa suomen kielellä Jumalalle. Ja kyllä sitä asiaa suomen kielelläkin sitten kertyy ja löytyy, kun täyttyy pyhällä hengellä. No niin, toiseksi sitten toinen kielten laji on se, että puhumme yliluonnollisia asioita Jumalalle. Tämä ensimmäisen korintolaiskirjan 14. luku on oikein semmoinen armolahjojen selittämisen luku, ja se on erityisesti kielellä puhumisen luku. Kielillä puhumista varmasti eniten siinä opetetaan ja neuvotaan. Ja luvussa 14 jakeessa 16 sanotaan näin. Jos ylistät Jumalaa hengessä, kuinka oppimattoman paikalla istuva saattaa sanoa aamen sinun kiitokseesi, eihän hän ymmärrä, mitä sanot. Siis ylistäminen ja rukous hengessä tarkoittaa tässä raamatun kielenkäytössä rukoilemista kielillä. Tämä on hyvä muistaa, kun puhutaan hengessä rukoilemisesta. Ja tässä mainittiin, että voidaan ylistää Jumalaa hengessä. Se on Jumalan ylistämistä. Se on yhteydenpitoa Herraan, tämä kielellä puhumisen toinen laji. Se on Herran palvomista. Ja tämän 14. luvun toinen jae sanoo näin. Kielillä puhuva ei puhu ihmisille, vaan Jumalalle. Ei häntä näet kukaan ymmärrä,
sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. Silloin kun omat sanat eivät tahdo riittää rukoukseen, kiitokseen, ylistykseen ja palvontaan, niin voimme puhua kielillä salaisuuksia Jumalalle. Kiitos Jumalalle siitä, että meillä on tämmöinen mahdollisuus. Itse emme aina tiedä, mitä me olemme sanomassa, mutta Jumala kyllä tietää ja tuntee. Pyhä Henki, joka meissä puhuu Isälle, hän tietää, mitä hän sanoo ja tekee. Monta kertaa nostetaan esille jae 30 jakeesta luvusta 12 tätä korintolaiskirjettä. Ja täällähän sanotaan näin, että eihän kaikilla ole parantamisen armolahjoja, eiväthän kaikki puhu kielillä, eiväthän kaikki kykene niitä selittämään. Ja tätä jaetta yritetään käyttää sen osoittamiseen, että kaikki eivät puhu kielillä silloin, kun saavat henkikasta ja täyttyvät hengellä. Mutta tässä jakeessa ei ole siitä kysymys. Huomaamme, että siinä puhutaan armolahjoista. Että kuinka seurakunnassa jotkut vain puhuvat kielillä, jotkut vain selittävät ja niin edespäin. On eri asia tämä hengellä täyttymisen merkki. Se koskee kaikkia. Joku on joskus kokenut, että hän on täyttynyt hengellä, mutta ei ole puhunut kielillä. Sitten kun olen kysynyt, että oletko joskus myöhemmin puhunut kielillä, niin olen yleensä saanut sen vastauksen, että kyllä, sitten joskus paljon myöhemmin. No, se voi tulla tämä merkki myöhemminkin, mutta uskon, että se kyllä tulee kuitenkin kaikille. Ja sitten kun tässä sanotaan, että eiväthän kaikki puhu kielillä, niin se tarkoittaa sitä armolahjaa. Tunnen ihmisiä, jotka henkikasteen saadessa ovat puhuneet kielillä, mutta sen jälkeen eivät koskaan enää ole puhuneet kielillä. Heillä on sitten kyllä ollut muita armolahjoja, niin kuin Pyhä Henki on tahtonut jakaa oman tahtonsa mukaan niitä. Henkikasteessa kyllä kaikki puhuvat kielillä, mutta se ei jää pysyväksi armolahjaksi ihan kaikille. Aika monelle se on kyllä jäänyt. Ne ovat kyllä samaa kielillä puhumista, mutta ensimmäinen kerta on merkki siitä hengellä täyttymisestä. No sitten kun mennään eteenpäin tässä 14. luvussa, niin jakeessa 5 ensinnäkin sanotaan näin, että soisin teidän kaikkien puhuvan kielillä. Mutta vielä mieluummin soisin teidän profetoivan, sillä profetoiva on suurempi kuin kielillä puhuva, ellei tämä samalla selitä, niin että seurakunta siitä rakentuu. Olisi hyvä, että kaikki puhuisivat kielillä. Tämä on Paavalin mielipide. Mutta seurakunnan keskuudessa se ei hyödytä, ellei sitä selitetä omalle ymmärrettävälle kielelle. Profetioita sen sijaan voidaan suosia seurakunnan kokouksissa, sillä se hyödyttää sitten kaikkia koko seurakuntaa. Ja on lupaa pyytää tätä kielellä puhumisen lahjaa, koska Paavalikin soisi kaikkien puhuvan kielille. Ja sitten jakeessa 23 sanotaan, että jos nyt koko seurakunta kokoontuisi yhteen ja kaikki siellä puhuisivat kielillä ja sinne tulisi opetuksesta tai uskosta osattomia, eivätkö he sanoisi teidän olevan järjiltänne? Eli kaikki puhuvat kielillä, kukaan ei ymmärrä mitä sanotaan, kokous menee aika lailla hukkaan, kun siellä ei puhuta ymmärrettävällä kielellä, vaan vierailla kielillä, mitä ei kukaan ymmärrä. No niin, tätä armolahjaa on hyvä pyytää Jumalalta ja käyttää sillä tavalla, kun Herra meitä on siihen neuvonut. No kolmas laji kielellä puhumista on se, että me rakennamme sillä itseämme, omaa uskon elämäämme. Neljännessä jakeessa
tätä lukua. Sanotaan tällä tavalla. Kielillä puhuva rakentaa itseään, mutta profetoiva rakentaa seurakuntaa. Me emme itse tiedä, emmekä ymmärrä, millä tavalla me itseämme rakennamme, mutta näin Raamattu lupaa, että me rakennamme itseämme, omaa uskoamme. Efesolaiskirjeen 5. luvussa, jakeissa 18 ja 19, sanotaan tällä tavalla, älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstas meno, vaan täyttykää hengellä, puhuen keskenänne psalmeilla ja kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla, veisaten ja laulaen sydämessänne Herralle. Tässä kun sanotaan, että puhuen keskenänne, niin tämä on alkukielessä sellainen sana, joka voitaisiin aivan hyvin kääntää myöskin, että puhukaa itsellenne tai itseksenne. Ja molemmat käännösmahdollisuudet varmasti on ihan hyviä ja oikeita ja varteen otettavia. Kun me täytymme pyhällä hengellä, niin silloinhan me puhumme itseämme rakentaessamme itseksemme ja puhumme Jumalalle. Ja siinä puhuttiin laulamisestakin, että kielillä voi myöskin laulaa. Pyhä henki haluaa antaa sanat ja sävelen. Kun me itseksemme rakennamme itseämme, niin pyhä henki siinä pääsee parantamaan meidän sisäistä maailmaa. Parantaa ehkä sisäisiä haavoja, mitä meillä on. Ja toiset tarvitsevat sitä enemmän kuin toiset. Ja siksi kaikki eivät puhu kielillä. Kaikilla ei ole tämmöistä tarvetta. Kielillä puhuminen ei ole merkki siitä, että oltaisiin jotenkin ylempitasoisia uskovaisia, parempia uskovaisia, niin kuin monta kertaa jotkut syyttävät meidän ajattelevan, vaan melkeinpä päinvastoin asia. Me tarvitsemme parantumista, me tarvitsemme sisäistä pyhän hengen apua ja puhetta. No neljänneksi, kielillä puhuminen on esirukousta. Ensimmäisen korintolaiskirjan 14. luku jatkamme sen katselemista ja siellä jakeet 14 ja 15 sanotaan näin. Jos minä rukoilen kielillä puhuen, niin minun henkeni kyllä rukoilee, mutta ymmärrykseni on hedelmätön. Kuinka siis on? Minun on rukoiltava hengelläni, mutta minun on rukoiltava myöskin ymmärrykselläni. Minun on veisattava kiitosta hengelläni, mutta minun on veisattava myöskin ymmärrykselläni. Eli henkeni rukoilee. Niin kuin tuossa mainitsin, kielillä puhuminen on rukousta hengessä. Ja oma ymmärrys on hedelmätön. Ja kun me rukoilemme pyhässä hengessä omalla hengellämme, niin me saatamme muistaa siinä myöskin ihmisiä, toisia ihmisiä, rukoilla heidän puolestaan. Roomalaiskirjeen 8. lukukin puuttuu tähän asiaan. Siellä sanotaan jakeessa 26 ja 27 näin. Samoin myös henki auttaa meidän heikkouttamme, sillä me emme tiedä, mitä meidän pitää rukoileman, niin kuin rukoilla tulisi. Mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomilla huokauksilla. Mutta sydänten tutkija tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien edestä. Kiitos Jumalalle, että pyhä henki haluaa auttaa meidän heikkouttamme. Kun me olemme huonoja rukoilijoita, niin hän on hyvä rukoilija. Kun me emme tiedä, mitä pitäisi rukoilla, niin pyhä henki tarttuu ohjaimiin ja alkaa rukoilla meidän puolestamme sanomattomilla huokauksilla. Ja toisten puolesta myöskin meidän kauttamme, kun me rukoilemme kielillä. Ja se on taattua, että pyhä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien edestä. Ei tarvitse sitä epäillä, ettei pyhä henki rukoilisi isän tahdon mukaan.
sanomattomilla huokauksilla. Kielellä puhuja saattaa ja rukoilija yleensäkin saattaa joskus vain huokailla ja sekin on rakentavaa, sekin on hyvä, kun huokaistaan Jumalan puoleen. Myöskin siihen hengelliseen sota-asuun kuuluu rukous. Efesolaiskirjeen 6. lukuhan puhuu siitä kristityn sota-asusta ja siinäkin sanotaan näin, että tulisi rukoilla kaikella rukouksella. Eli siis kaikenlaisella rukouksella, myöskin kielillä puhuen. Ja monet ovat kokeneet sitä, että kielellä puhuessa saattaa joskus tulla hyvin kipakoitakin käskysanoja. Ja Pyhä Henki tietää, mitä se tarkoittaa, mitä se on silloin, kun onko se sitä, että käsketään vihollista väistymään, kun sota-asuun ollaan pukeutuneet. Markuksen evankeliumin loppuluvussa, loppujakeissa, kielillä puhuminen mainitaan voimallisten tekojen yhteydessä. Siellä puhuttiin käärmeiden käsin nostamisesta ja sairaiden parantamisesta ja niin edespäin. Ja siinä mainitaan kielillä puhuminen, erikoisessa seurassa tämä kielillä puhuminen siellä. Mutta se kertoo meille siitä, että siinä on voimaa. Siinä on Jumalan voima mukana. Kielillä puhuminen oli tuttua jo vanhan testamentin puolella. Siitä mainittiin ja ennustettiin Joelin kirjassa se, että Pyhä Henki tulee ja täyttää uskovat. Ja niin kuin se tapahtui sitten Ylä-Salissa, tässä taustalla näkyy se paikka, jota kerrotaan, mainitaan Jerusalemissa Ylä-Salina. Tietysti rakennusta on muutettu, se on eri monella tavalla, mutta paikka pitäisi kuulemma sitten perimätiedon mukaan olla samaa, jossa Ylä-Salissa opetuslapset kokoontuivat ja saivat täyttyä Jumalan hengellä. Jesajan kirjan luvussa 28 ennustetaan tämä kielillä puhuminen ja jakeet 11 ja 12 kuuluvat näin. Niin, sopertavin huulin ja vieraalla kielellä hän on puhuva tälle kansalle. Hän, joka on sanonut heille, tässä on lepo. Antakaa väsyneen levätä. Tässä on levähdyspaikka. Kielillä puhuminen mainitaan Jesajan kirjassa levähdyspaikkana. Kiitos Jumalalle siitä. Kielillä puhuminen on lepoa siinä mielessä, että ei tarvitse itse ponnistella. Ei tarvitse miettiä, mitä minä rukoilisin. Annetaan Herran itse rukoilla. Annetaan Pyhän Hengen rukoilla. Antaa meille uusia sanoja. Ei tarvitse ponnistella. Tämmöiseen lepopaikkaan saamme tulla halutessamme Jumalan luokse. Kielillä voimme rukoilla työtä tehdessämme tai autoa ajaessamme ja niin edespäin. Siitä ei sakoteta, jos puhumme kielillä silloin, kun olemme liikenteessä. Kun vaan ollaan tarkkoja siinä ajamisessa, ettei anneta otteen herpaantua. Ja tämän Jesajan jakeiden myötä tulemme sitten tähän asiaan, että sopertavin huulin on puhuva tälle kansalle. Vieraalla kielellä puhuu tälle kansalle. Nimittäin kaksi viimeistä kielillä puhumisen merkitystä ovat sitä, että puhutaan toisille ihmisille. Ja viidenneksi hän siis on olemassa kielillä puhumisen lajia, jota voidaan selittää. Kieliä, jota voidaan selittää. Siitä ensimmäisen korintolaiskirjeen 14. luku puhuu jakeessa 13. Sen tähden rukoilkoon se, joka kielillä puhuu, että hän taitaisi selittää.
Kielillä puhuville uskoville on annettu tällainen tehtävä, että tulisi rukoilla, että pystyisi myöskin selittämään. Myöskin joku muu sitä voi selittää ja silloin seurakunta rakentuu. Tuossa luvin jo aikaisemmin viidennen jakeen, jossa sanottiin, että soisin teidän kaikkien puhuvan kielillä. Profetoiva on suurempi kuin kielillä puhuva, ellei tämä samalla selitä, niin että seurakunta siitä rakentuu. Jos ei ole selittäjää, niin olkoon vaiti seurakunnassa. Kielillä puhuminen on siis jotakin sellaista, jota ihminen voi itse hallita, voi estää sen tulemisen taikka voi antaa sen tulla. Tämä olkoon vaiti käsky tarkoittaa julkista rukoilemista kielillä. Se ei koske sitä, että jos rukoushetkessä koko joukko on yhdessä rukoilemassa, että ei saisi itselleen rukoilla itseään rakentaa rukoushetkessä. Ei tietenkään niin, että menee mikrofonin taakse ja puhuu sillä niin, että kaikki joutuvat kuuntelemaan sitä ja joutuvat hiljenemään. Mutta kun väki rukoilee, seurakunta rukoilee, niin siinä voi ihan hyvin kielillä rukoilla itselleen ja Jumalalle. Kun Raamattu puhuu toukomettisen äänestä, metsäkyyhkysen äänestä, niin se varmasti on juuri tällaista, kun Jumalan kanssa on käynyt rukoukseen ja siellä kuuluu semmoinen rukouksen ääni. Ja jotkut rukoilevat kielillä, jotkut omalla äidinkielellään. No niin, sitten vielä viimeinen kohta. Kielellä puhuminen on merkiksi uskottomille. Tämä saattaa kuulostaa erikoiselta, että kielillä puhuminen on merkki niille, jotka eivät usko, ei uskoville. Kun on totuttu siihen, että eihän sitä nyt uskosta osattomien keskuudessa puhuta kielillä, vaan uskovien rukoushetkissä uskovien kesken. Mutta täällä, tässä samassa luvussa, jota olen tässä paljon lukenut, sanotaan jakeessa 22, kielet eivät siis ole merkiksi uskoville, vaan niille, jotka eivät usko. Mutta profetoiminen on merkiksi uskottomille, ei ole merkiksi uskottomille, vaan uskoville. Ja kun se on merkiksi uskosta osoittaminen, tämä kielellä puhuminen, niin silloinhan se on juuri sitä kielellä puhumista, mitä he voivat ymmärtää. Se voi olla heidän oma äidinkieltään, mitä puhuja taas ei sitten osaa eikä ymmärrä. Niin hän siellä helluntaina tapahtui, kun siellä yläsalissa opetuslapset täyttyivät hengellä. He tulivat sieltä sitten kansan keskuuteen, kun ääni kuului. Sinne, tai oikeastaan kansaa kokoontui sinne paljon ja he kuulivat heidän puhuvan kukin hänen omaa kieltänsä. Siellähän oli parttilaisia, meedialaisia, eelamilaisia, mesopotamiasta, juudeasta, kappadokiasta, pontosta, aasiasta, frygiasta, pamfyliasta, egyptistä ja jopa liibyasta. Oli roomalaisia, juutalaisia, käännönäisiä, kreetalaisia, arabialaisia. Oli hyvin monenlaisia kansallisuuksia koolla ja monenlaisia kieliä. Mahtoisi olla aikamoista kielten sekamelskaa, kun uskovat puhuivat kielillä ja jokainen kuuli omaa kieltään sieltä ja ymmärsi. Tämä on sitä, että kielet ovat merkiksi uskottomille. Kuulin, että eräs uskova ihan nykyaikana oli puhunut muslimin kanssa ja hän oli puhunut vanhaa arabiaa, vaikka ei taatusti sitä osannut eikä hallinnut. Ja tuo toinen sen ymmärsi ja ihmetteli. Poliisi puhui riehuvalle puolalaiselle puolan kieltä ja tuo puolalainen asettui siitä ja jäi ihmettelemään.
Poliisi ei varmaan vielä tänäkään päivänä tiedä, mitä hän sanoi. Mutta jotakin tärkeää hän sanoi, kun vaikutus oli niin voimakas. Ja sitten otan vielä pari jaetta lopuksi Raamatusta tämän 14. luvun lopusta. Sen tähden, veljeni, harrastakaa profetoimista. Älkääkä estäkö kielellä puhumasta, mutta kaikki tapahtukoon säädyllisesti ja järjestyksessä. Kiitos Jumalalle siitä, että Herra näin yksityiskohtaisesti meitä opettaa, kuinka tulee toimia seurakunnassa ja kuinka tulee toimia omassa uskon elämässä, rukouselämässä. Ja hän varoittaa, että me emme estä kielillä puhumasta silloin, kun oikein se tehdään Raamatun ohjeiden mukaan ja kun se on tervettä. Me voidaan pyytää myöskin kielillä puhumisen armolahjaa seurakunnan keskelle. Hiljennytään vielä rukoukseen. Elävä taivaan Herra, Isä, Poika ja Pyhä Henki, kiitos siitä, että sinä olet myöskin tämän kielillä puhumisen armolahjan antanut. Ja kiitos Jeesus, että sinä siellä Golgatan ristillä ansaitsit tämänkin lahjan meille, niin kuin kaikki muutkin. Kiitos siitä, että haluat pitää meidän uskon elämästämme huolta. Haluat rakentaa meitä, että me kielten kautta rakennamme uskon elämäämme. Haluat puhua uskosta osattomille. Haluat olla yhteydessä meidän kanssamme. Kiitos, kun olet Pyhän Hengen lähettänyt puhumaan sanomattomilla huokauksilla meidän sisimmässämme Jumalalle. Siunaa jokaista ystävää ja anna meidän enemmän kokea näitä siunauksia, mitkä olet kätkenyt armolahjoisiin. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.